Tervehdys. Tervetuloa viestimiehen arkeen. Olemme nyt tässä makoilleet viestimiehen Rajalan kanssa. Näin, Rajala tervehtii. Olemme tässä nyt makoilleet noin 10 minuuttia, 25 minuuttia, luibaillut, perseillyt. Vedimme juuri noin 400 metriä piuhaa tuolta komentojakselta tonne perseakselle. Tuolla on ylpeät vällimiehet, pistävät meidän telttaa pystyyn. Me emme siis itse rakenna telttaamme. He lämmittävät sen valmiiksi meille. Ja odottamme vielä, että pääsemme lämmittelemään. Aivan. Menemme istumaan makoilemaan sinne. Eli meillä siis on vitun rankkaa. Älkää koskaan alkako viestimiehiksi. Tässä olisi nyt 2,5 tuntia nenäkaivuut, kunnes alkaa ruokailu. Niin kuin huomaatte, ei ihan heti kannata aloittaa näitäkään hommia. Kyllä mua on niin vitusti kaduttaa, mutta hoidetaan nämä viestihommat tästä alta pois, kun aloitettukin. Näin. Kaunis on Suomen helma, niin kuin huomaat. Kyllä. Lopetetaan tähän ja jatketaan toisessa osiossa. Madventures kiittää.